Se eka kertaa aina se jännittävä. Punamies, metsi ei oo kaksimielinen. Mä en ollut ikinä ennen edes kuunnellut räppimusiikkia. Reilu 10 vuotta on soittanut rumpuja ja ollut kaiken näköistä bändiä. Mä oon just ollut kiinnostunut tosta DJ-jutusta tosi paljon. Sitten päätin pistää hakemustina ja tästä ollaan DJ-hommia. Mä en tiennyt sit alasta yhtään mitään, kun mä tänne tulin. Silloin kun mä aloitin musiikin harrastamisen joskus 6-vuotiaana, niin kaikki mitä niinku tekee, niin siihen liittyy aina jonkinnäköisesti tää musaa. Duunannut musaa ihan skidistä asti. Rappi ja musiikki yleensä merkkaa mulle just vapautta. Just sitä, että pääsee ilmaiseen itteensä ilman mitään rajaehtoja. Mä oon oppinut täällä ihan hirveesti. Että niinku oikeesti semmosia asioita siitä kirjoittamisesta ja räppäämisestä, mitä mä en ihan oikeesti osannut. Et mä en uskaltanut aluksi niinku räpätä edes ääneen. Ei mitään paineita, se ei mene muualle kuin mun niinku. Joo, joo, ei se kahden silmän niinku eteen. Lapset varttuu, ihmiset muuttuu, aikuiset suuttuu, mikä mul puuttuu, äiti aina suuttuu, banamilvelpö. Mulla on ainakin iso juttu se, että mä oon uskaltanut kirjoittaa omia riimejä ja niinku räpätä meidän räppiryhmäläisten edessä. Että mä ekan kerran räppäsin täällä ja sit ekan kerran mikkiin tää räppäsin ja freestyliin ekan kerran täällä. Ja niin kun lähti itse kokeilemaan jotain, niin varmaan vuosi sitten se oli sillä lailla. Sitten jotenkin tää tuli heti siihen samaan saumaan sillä, että päätyi tänne. Basecamp on ollut mun kannalta ainakin ihan loistava juttu. Mikä mun kannalta on ollut loistava, että on päässyt niinku vähän näyttää naamaa. Täällä on kuitenkin William järkkää tätä ja ollut ihan loistava kontakti. Osalta ohjaajalta on oppinut tosi paljon ja sit osalta on ollut niinku hyviä kontakteja ja saanut silleen pystynyt. Kyllä niinku tosi paljon pääs museutuisi eteenpäin Basecampin avulla. Että nuorisolla ei oo oikeutta tehdä noin. No, ei se nuorissa tiedä, mikä väärälle tielle ne joutuu se tiellä. Noi live-tilanteet on vielä vähän silleen hakusessa, ettei oo paljon ihmisille soitellut. Se on ihan niinku toinen ympäristö, että tää se olisi ollut aika lepposaa, että lähinnä itselleen ja sitten aina väliin laittaa noista isommista kobeista musaa ihmisille. Jäät jalkaa jonkun yhden biisin kanssa, mietit, että vitsi mä oon surkea, kun mä en saa tehty tästä mitään. Sitten pitäisi vaan tajua, että niinku antaa sen nyt jäädä sinne ja uusi biisi kehiin vaan. Mä sanoin ihan puhtaasti, että luottakaa ittenne, uskokaa ittenne ja tehkää just sitä, mitä te haluatte tehdä. Kuitenkin mieli nöyränä, mutta aina katse kohti tulevaa. Levyjen soittaa vaan. Niin, no siis yksi niinku se on vaan tosi tärkeä, että niinku tykkää siitä musasta, mitä niinku sit haluaa niinku jakaa sitä muille. Aluksi se oli kyllä mun mielestä ainakin. No joo, en mä tiedä oliko se vaikeeta, mutta se oli vaan semmoista, että ei oikein tiedä mitä tehdä silleen. Niin. Sitten kun tietää mitä tehdä, niin se on aika helppo ja hauskaa. Paljon on niinku oppinut just tollaista, mitä ei muuten. Ja se, että kyllähän kaikki voi niinku harjoitella itse niinku soittamista, mutta se kans niinku tollaista kokemusta ja sellaista, niin sitä saa vaan niinku täältä. Joskus maailma ei voisi tehdä mikään kauniimmaksi, joskus unelmilla on siivet, joskus vaimo ja lapsi, näin. Tollissa on se aina semmoinen haave, että pystyy just sillä omalla jutulla saada sitä leipää pöytään. Voisi niinku tehdä omaa musaa, sit soittaa sitä muille silleen, että niinku sä teet sen musan siinä live-tilanteessa itse, että se ei ole vaan sitä, että sä istut siellä levareiden takana hääräät siinä, että sä voisit kuitenkin niinku rakentaa ne biisit siinä samaan aikaan. Mä haluaisin päästä DMC:hen ja joskus ehkä voittaakin sen. Kynä ja paperi vaan käteen, niin siitä se lähtee asenteella vaan. Ja mulla on vaan minä itse ja asenne.